Vaihatko nyt se oikea pyssy siitä? Kuulin tänään muuten kainuulaisia uutisia. Kaikki Hyrynsalmelaiset ei olekaan kuulemma sukua keskenään. Hei, niin muuten on. Se on muuten totta. Mä kuulin itekin ihan vasta siitä. Sen takia Suomussalmi ja Hyrynsalmi on aina keskenään tapellut ihan vituusti. Tästä syystä. Suomussalmelaiset on sitä mieltä. Mutta turns out 100 vuoden nuija tappelun jälkeen todettiin, että eipä ollut. Ja ekstrana, että Suomussalmella oli joku Mersu pihassa eikä kukaan tiennyt kenen se on. Vittu, että vittu. Meillä on erikoista tämä enää täällä ihan tosissaan. Joo, se on vähän erilainen. Onko sulla tilanne siellä? Joo. Mitä? On. Siis mulla on vihuja, mutta Back. Ja running. Me ollaan tulossa kanssa. Joo, mä en tiennyt, että